Moro! Tiistai-iltapäivä. Ohitin juuri Siilinjärven ja Lapinlahden suuntaan. Tuossa tuli työhommissa mieleen. Aina puhutaan täällä päin, että laita pari, laita muutama tai laita jokunen. Mitä nämä on teidän mielestä määrinä? Esimerkiksi pari, niin minä ymmärrän sen, että se on 2. Se on tarkalleen 2. 2 paria on 4. Muutama. Tiedän, tästä on hirmuinen kirjo olemassa. Muutama ei ole enempää kuin 3. 3 suomeksi sanottuna. Savolaisittain 3. No entäpä jokunen? Jokunen on aika epämääräinen. Mut jokunen voisi olla 3–7 sillä välillä. Entäs jolloin niin sanotaan, että laita jonnin verran? Niin. Sekin on täällä aika yleisesti käytetty sanonta. Laita jonnin verran niitä. Mut se jää sitten vähän semmosen tilanteen ohjaamaksi määräksi, johonka sillä esimerkiksi olla tiskillä, niin se on sillä myyjällä sitten valta siinä pikkusen määritellä, laitako 12, laitako 8 vai laitako 16. Hyvin paljon käytetty. Mutta tästä voi väitellä tietenkin ja voi laittaa sinne kommenttiin omat mielipiteet toki näkyviin. Eipä siinä. Jatkellaan. Ollaan muuten, tuossa lukee pöljä. Kai tämä nyt olisi pöljä juttu. Moi!